No niin, SM-kärki Juha Koskiniemen auto, ja käydään vähän analysoimassa ja nuuskimassa, että minkälaisella teknologialla tämmöinen SM-kärkiauto tällä hetkellä pyörii. Ja driftingissä nyt kaikkeen muuhun moottoriurheiluun verrattuna tietysti ohjauksen kääntökulma on se kaikkein kiinnostavin asia. Niin tuppa Patrik ihan tänne, niin vilautetaan tuonne pyörän koteloon, että minkälaista rojua täältä oikein löytyy. Täällähän on sekä olkanavat että kaikki tukivarret on päivitetty driftingiä varten säädettyihin ja suunniteltuihin osiin. Tässä on valmistajana virolainen Weissfab, joka on todennäköisesti maailman käytetyin drifting-ohjausosa tällä hetkellä. Ja ne asiat, mitä tässä ohjauksessa muutetaan, totta kai se, että kääntökulmaa olisi mahdollisimman paljon. Sitten se ohjauksen tunnokkuus siinä ohjauksen kääntöliikkeen matkalla on erittäin merkityksellinen sille, että se kuljettaja pystyy tekemään niitä ohjauksen säätöliikkeitä siinä ajamisen aikana. Tässä autossa on optimoitu eturenkaan pitoa siten, että nyt kun tämä on maksimikääntökulmalla, niin tämä niin sanottu liidirengas, eli edellä tuleva rengas, on jo kenollaan tuonne päin. Eli selvästikin Koskiniemi hakee nyt pitoa siihen keskikulmalle ja niihin puolenvaihtoihin, joten se on mielenkiintoinen erikoisuus siinä, että itse säätäisin tähän vähän enemmän kamperia niin, että se olisi maksimikulmalla sitten pystyssä tuo pyörä. Ohjauksen Ackermann eli kaartoharitus tarkoittaa siis sitä, että kääntyykö molemmat eturenkaat tismalleen saman verran vai kääntyykö se niin sanotusti sisempi rengas sitten enemmän. Niin katsotaan vähän, tässä on tuommoisen verran kulmaa ja kun siirretään tämä mittayksikkö tänne, niin aika lailla nolla Ackermannilla menee tämä auto, joka tarkoittaa sitten tietysti sitä, että se ohjaus ei pyri muuttamaan sitä auton kaarta, vaan se menee tismalleen sitä niin kuin raiteita pitkin, kun ohjaus on molemmissa pyörissä on samalla kulmalla. Mennään kurkkaamaan tänne auton kabiiniin, että minkälaisia tarvikkeita täältä löytyy. Reippaasti ilman lupaa kiipeän tänne kabiiniin. Kuljettajahallintalaitteet on nyt sitten, ratti on tuotu hyvinkin lähelle kuljettajaa. Ja pedaalit on täällä ratkaistu tämmöisellä pedalbox-ratkaisulla, eli täällä on lattiamallin Tiltonin polkimet on kaikissa kolmessa pedaalissa. Kuljettajan asemointia on siirretty todennäköisesti vakiosta hieman taaksepäin. Ja se tietysti helpottaa, että noita pedaaleittenkin asetuksia voidaan siirtää. Vaihteistona täällä on Samsonaksen sekventaali, aivan niin kuin kilpakäyttöön tarkoitettu vaihdelaatikko. Ja se kestää sitten ne väännöt ja rasitukset, mitä tähän lajiin kuuluu. Hydraulinen käsijarrujärjestelmä on tietystikin kaikkein oleellisin. Jos takapyöriä ei saa lukkoon silloin, kun ne pitää saada lukkoon, niin se on aika iso ongelma tässä drifting-lajissa. Motekin korinohjausyksikkö ja moottoriohjausyksikkö molemmat. Eli Koskiniemen tiimi luottaa Motekin elektroniikkaan tässä autossa. Kiivetään täältä notkeasti ulos. Noin. Kun driftingissä se pito ratkaisee niin merkittävän paljon, niin niin paljon kuin mahdollista painoa yritetään siirtää tähän taka-akselin päälle. Ja täällä jos pääset kurkkaamaan tuosta korkealta, niin moottorin vedenjäähdyttäjä on tehty tämmöiseen sijainti, mutta ei kuitenkaan täällä kaukana niin, että se aiheuttaisi niin sanotusti heiluriliikettä sitten inerttian muodossa tuohon puolenvaihtoihin ja muuhun ajodynamiikkaan. Täältä kun tullaan kurkistamaan, niin nähdään, että täällä on poistoilmapuhaltimet, jotka pitää sitten sen ilmavirran niin, että se myöskin jäähdyttää sitä moottorin jäähdytysvettä tuo järjestelmä. Ja tämä koko takapää on avattu niin, että ilmavirta pääsee sitten ulos esteittä. Ja myöskin auton altahan tämä on täysin avoin, eli tuolta takaiskuvaimentimien tornien paikkeilta asti tämä koko auton alkuperäinen kantava korirakenne on leikattu poikki. Ja siihen on tehty tämmöinen putkirunko-tyylinen ratkaisu sitten. Ja myöskin nähdään, että täällä on kilpamallin polttoainesäiliö, joka on myöskin mahdollistanut tietysti sen, että painoa voidaan senkin kanssa sijoitella semmoiseen paikkaan, mihin halutaan. Sitten kun kurkataan tänne auton alle, niin monet tiimit on siirtynyt käyttämään tämmöistä niin sanottua quick change tasauspyörästöä, jossa on toisiovälitys siinä tasauspyörästössä niin, että sitä perävälitystä voidaan sitten vaihtaa lennosta ratakohtaisesti ja kisakohtaisesti. Koskiniemen tiimi on luottanut PMB-alkuperäiseen tasauspyörästöön ja nyt olisikin mielenkiintoista tietää, että onko siellä kitkalukko vai onko se 100% lukitus.
Todella suosittu on näissä niin sanotuissa Wintersin peräyksiköissä se, että sinne pistetään spuuli, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että molemmat takapyörät pyörii koko ajan yhtä aikaa ja samaa nopeutta. Eli minkäännäköistä nopeuseroa ja luistoa niiden kahden takapyörän välille ei silloin ole mahdollista. Ja sehän vaikuttaa koko auton säätöihin hyvinkin voimakkaasti, koska kun tasauspyörästö on lukittu, auton perusluonne on silloin puskeva. Ja kun tasauspyörästö on avoin, niin silloin etupää ei halua puskea sen takia, että taka-akseli rajoittaa sitä auton kaartumista. Joten niin kuin etupään geometrioista lähtien tämä taka-akseliratkaisu vaikuttaa älyttömän paljon siihen, miten tämä auto säädetään. Katsotaan, mitä muuta me vielä voitaisiin täältä nähdä. Mennään vaikka tänne takapäähän. Eli käsijarrun hydraulijärjestelmiin on kahta erilaista perusratkaisua. On kokonaan erilliset jarrulinjat ja kokonaan erilliset jarrusatulat käsijarrua varten. Tässä autossa näyttäisi sille, että täällä on ainoastaan yhdet jarrusatulat takana. Eli siellä on sitten samassa linjassa on takapään jalkajarrujärjestelmä ja tuo käsijarrujärjestelmä. Ja se vaatii sitten tietysti sinne paineentasausventtiilin niin, ettei ne jarrupaineet mene sekaisin, jos käytetään jalkajarrua ja käsijarrua yhtä aikaa. Muuten autohan on kevennetty. Täällä on kaikki ovet on kuttaperkka-mallista tuotetta. Ja auton paino on tietysti se kilpailukyky eniten vaikuttava tekijä sen jälkeen, kun tehot ja pito on optimoitu, koska mitä painavampi auto, niin sitä enemmän se antaa sitten vastusta kaikkiin liikkeisiin ja haluaa mennä sinne liikkeen suuntaan. Katsotaan, saadaanko me konepelti auki vielä, niin kurkataan sinnekin puolelle. Eli täällä näkyy BMW:n oma suora 6-sylinterinen moottori ja turboahdin on sijoiteltu tänne alas ja tämä on tehty yhdellä hukkaportilla tämä ahtopaineen säätöratkaisu, eli täällä on TurboSmartin suurin 60 mm hukkaportti, josta sitten päästetään ylimääräistä painetta pihalle silloin, kun ollaan saavutettu se tavoiteahtopaine tuonne imusarjaan. Hyvin mielenkiintoista on muuten se, että täältä tulee turboahtimelta suoraan imusarjalle putki. Missä on meidän välijäähdyttimemme? Sitäkö ei tarvita ollenkaan? Vesijäähdytetty. Kyllä. Vesijäähdytetty kuuleri. Eli tämähän lyhentää nyt ahtoputkiston matkaa. Tämä on hyvä tämmöinen hyvin spontaani huomio, kun ei ole tehnyt kotiläksyjä hyvin, niin ahtoputken ja ahtojärjestelmän tilavuus ja pituushan pienenee huomattavasti, kun ei se tarvitse käydä täältä keulan kautta ja tehdä lenkkiä sitten tänne ylös uudestaan. Eli niin kauan kuin tämän vesivälijäähdyttimen jäähdyttävän nesteen lämpötila saadaan pidetty aisoissa, tämä on hyvinkin tehokas jäähdytysjärjestelmä sitten tämä. Ihan niin kuin auton takapäässä, niin täältäkin on etuiskaritornien etupuolelta leikelty hyvinkin paljon tätä vakiokorirakennetta pois ja korvattu sitten tämmöisellä hyvinkin ohkaisella putkikehikolla, joita voi sitten vaihtaa, jos tulee osumaa tai taikka muuta. Eli tähän lajiinhan kuuluu pienet kontaktit, varsinkin pariajovaiheessa, niin silloin tuommoinen auton vakiokorirakenne, niin sehän alkaa antaa myöten hyvin nopeasti. Ja se johtaa sitten taas siihen, että sen oikaiseminen joka kerta heikentää sitä auton korirakennetta. Iskuvaimentimet on täällä lisäsäiliöillä. Eli kun iskuvaimenninta lähdetään säätämään, niin se tapahtuu täältä nupikan kautta. Eli tässä iskarin päällä, missä normaalisti olisi säätö, niin ei tässä mallissa ole sitten mitään. Ja iskarin merkki näyttää olevan äkkiseltään vakoiltuna PC Racingin. Tähän Weisswebin ohjausosaan liittyy vielä mielenkiintoinen asia sen suhteen, että tämän iskuvaimentimen yläpään sijainti on siirretty aika radikaalisti ulos tuolta, missä se normaalisti pitäisi olla. Eli kamper, kasterkulmat ja se dynamiikka, millä se ohjaus saadaan palauttamaan itse itsensä, niin se on tehty Weisswebillä aivan eri tyyliin kuin mitä tämän auton vakiojärjestelmä on ollut. Ja se sitten taas pakottaa sen, että jotta pyörä saadaan tarpeeksi ulos ja mahtuu kääntymään, niin tämä koko paketti on siirretty sitten ulospäin. Ollaan varmaan käyty SM-kärkiauto melko tarkkaan läpi. Vai onko omistajalla jotakin? Mä kävin ilman lupaa siellä kabiinin puolellakin katsomassa.
katsomassa jo. Paljonko teillä on hevosvoimia tällä hetkellä käytössä? Tässä on tällä hetkellä käytössä vähän karvan alta 900 moottorilta ja 1000 newtonia vääntöä. Ja me ihmeteltiin tota vesiväliähdytin ratkaisua ja se tuli mullekin ihan niin kuin spontaanina yllärinä, että missä on kuuleri. Joo, ja onneksi saatiin sitten asiantuntija näyttämään, että tuolla se on. Miten te saatte pidettyä sen vesilämpötilan siellä aisoissa sen vesiväliähdyttimen kanssa? Eli siinä on tietysti ihan oma vesijärjestelmä. Siinä on oma vesijärjestelmä ja oma syyläri edes ja plekti pitää sen. Ja siellä on oma kiertovesipumppu, millä se pidetään sitten niin kuin kurissa siinä. Sitä joskus joutuu jäähdytellä niin kuin näissä myös vetellä, jos on oikein sellaista. Mutta kyllä se on ollut ihan hyvä ratkaisu, että kyllä siellä niin kuin 2-30 astetta imulämmöt on normaalia kuuleria verran niin kuin vähemmän. Eli se toimii jopa paremmin kuin ilmajäähdytys? Siis ehdottomasti toimii paremmin. Ja tällaisissa hitalla radoilla niin sanat flektin pyöriä ja auto periaatteessa jäähtyy paikallansa. Totta kai. Niin kuin toimii, se vesi jäähtyy siellä myös. Että imulämmöt on tällaisella radalla niin pyörii 40-50 asteessa, kun taas sitten meidänkin tiimin muissa autoissa, niin ne piikkaa sinne 70 asteeseen helposti. Että. Kyllä. Tiedätkö, onko tämä SM-sarja ainut auto, jossa on tämmöinen vesijäähdytinratkaisu? Tällä hetkellä joo. Tällä hetkellä ainut auto. Että sitä ennen on ollut, että jos Haanpään Henkka olisi täällä, niin silloin olisi samanmoinen ratkaisu siinä sen ollut siinä Nissanissa. Ja se on toiminut kyllä hyvin.